Tervetuloa COTEC-hankkeen webinaarisarjan aloitukseen, eli ensimmäinen osa, jossa käsitellään sitä, että mitkä kaikki asiat ovat tekijänoikeuslain suojan piirissä. Ja luulen, että teoskynnykseen joudutaan aika paljonkin perehtymään tässä tämän webinaarin aikana. Eli äänessä olemme me kaksi, Tarmo Toikkanen ja Ville Oksanen, eli opettajan tekijänoikeusoppaan kirjoittajat. Joo, hyvä, Villenkin äänet toimii. Ok, eli lähdetään sitten käymään tätä aihetta lävitse sen pitemmittä puheitta. Ja joo, eli tällä otsikolla lähdetään liikkeelle tekijänoikeuden suojaamat teokset ja tuotokset. Eli onko vaikkapa kirjassa oleva kaavakuva suojan piirissä vai ei. Tästä lähdetään pohtimaan. Eli katsotaan, että mitä kaikkea nyt tässä tämän lain piirissä oikeastaan on. Ja ne, jotka on kirjaan tutustuneet, niin sivun 36 kuva lienee tuttu. Eli tässä on tämä kuvattuna, että mitä kaikkea tekijänoikeuslain piiriin kuuluu. Eli täällä on tämä perinteinen osa täällä kuvan yläpuolella, eli nämä teokset. Laissa mainitaan useita eri teostyyppejä, joita tässä on lueteltu, kirjoja, karttoja, tietokoneohjelmia ja niin päin pois. Hyvä huomata, että nämä on esimerkkejä vain, eli tekijänoikeuslaki suojaa luovan työn tulosta eli teosta ihan missä muodossa tahansa. Eli tosiaan tämmöinen teos voi olla mitä tahansa, mitä tällä hetkellä ei ole edes keksittykään. Tärkeää tässä tietysti huomata se, että jotta nämä tuotokset ovat sitten suojan piirissä, niin niiden pitää olla riittävän omaperäisiä, eli ylittää se teoskynnys. Käsitellään sitä teoskynnystä vähän sitten tarkemmin. Jos teoskynnys jää ylittymättä, eli näet riittävän luovia, vaikkapa luento tai selittävä piirustus, niin silloin ne eivät ole teoksia. Ja sitten erikseen on nämä lähioikeudet, jotka on vähän jälkikäteen tänne lakiin lisätty. Lähioikeudet suojaa sitten tietyn näitä kuutta eri asiaa, jotka tässä on mainittu. Ja täällä ei sitä omaperäisyysvaatimusta ole, eli esitykset, äänitallenteet, videotallenteet, valokuvat on suojan piirissä oikeastaan aina. Eli siellä ei tällaista omaperäisyysvaatimusta ole, eli mikä tahansa ääni- tai videotallenne on automaattisesti tekijänsä yksin oikeuksien piirissä. Datasettikannat on sitten vielä vähän oma lukunsa, eli niissä on tällainen oma erikoinen suojakriteerinsä, eli ne edellyttää huomattavaa investointia. Tai tämän tietokantasuojan osalta niin todellakin äänestää tällaiset tietokannat, joiden tekemiseen on jouduttu käyttämään huomattavia määriä resursseja, on tämän suojan piirissä. Joo, ihan totta. Eli luettelot ja tietokannat pitää olla tämmöisiä riittävän työläitä. Joo, ja esitystenkin osalta voi tietysti mainita sen, että jotta esitys on esittäjänsä lähioikeuksien suojaama, niin sinne täytyy esittää jotain teoskynnyksen ylittävää. Esimerkiksi lukea kirjaa ääneen tai lausua runo tai esittää vaikka musiikkia. Esimerkki esityksestä, joka ei olisi suojan piirissä, olisi vaikka jongleurausesitys, että vaikka se voi olla tosi taitava esitys, niin se esittävä asia, eli se, että pallot lentelee, ei ole teos todennäköisesti. Eli sellainen ei olisi suojan piirissä. Ja sama pätee myös urheiluesityksiin tai urheilusuorituksiin. Joo, juokseminen ei ole riittävän omaperäistä. Tai jos olisi riittävän omaperäistä, niin luultavasti ei pääsisi mitallisijoille. Ehkä näin. Joo. Eli siinä ne on. Eli tavallaan kun arvioi jotain juttua, jonka löytää vaikkapa verkosta tai kirjastosta tai mistä vaan, niin oikeastaan ensin voi katsoa sen, että kuuluuko se johonkin näihin lähioikeusteoslajeihin. Ja jos kuuluu, niin sitten automaattisesti se on jonkinnäköisen suojan piirissä.
jos se taas ei kuulu näihin lähdeoikeuksiin, niin sitten niin kuin ainoa tapa, jolla se saa suojaa, on se, että se ylittää teoskynnyksen, eli on riittävän omaperäinen tuotos. Eli siinä se on. Eli tietysti, jos ajattelee nyt verkossa olevaa sisältöä, niin tietysti iso osa siellä tämmöinen mielenkiintoista multimediaa, jota kenties opetuksessa haluttaisiin käyttää, niin se usein on tietysti juuri valokuvaa tai videota, jotka jo lähtökohtaisesti on automaattisesti suojan piirissä. Tekstiaineiston osalta sitten se teoskynnys on arvioitava, eli riittävän lyhyet tekstinpätkät ei välttämättä teoksia ole, mutta tosiaan tekstin osalta ymmärtääkseni se aika nopeasti se teoskynnys tulee vastaan. Joo, sitten toinen juttu, jota myöskin on huomioitava, on tämä teosten suoja-aika. Eli riittävän vanhat tuotokset ja teokset, niin niistä on voinut suoja-aika päättyä, jolloin ne ovat, tekijänoikeuslaki ei rajoita mitenkään niiden käyttöä, jolloin niitä sitten voi varsin vapaasti käyttää. Ja ehkä tässä on se tärkein ero sitten lähioikeuksien ja teosten osalta. Eli silloin kun teos on riittävän omaperäinen, eli ylittää teoskynnyksen, niin suoja-aika lasketaan tekijän kuolin vuodesta ja 70 vuotta eteenpäin. Eli tällä hetkellä, jos esimerkiksi veistoksen tai kirjan tekijä on kuollut vuonna 1940 tai aikaisemmin, niin hänen tuotoksensa ovat niin sanotusti sitten, niissä on suoja vanhentunut. Mutta sitten näiden lähioikeuksien osalta niin suoja-aika on huomattavasti lyhyempi. Yleensä se lasketaan siitä julkaisu- tai valmistumishetkestä. Ja oikeastaan tietokannassa luettelossa se on 15 vuotta ja näissä muissa lähioikeuslajeissa sitten 50 vuotta on se suoja-aika noin lähtökohtaisesti. Eli jos tällä hetkellä räppäät valokuvan, niin se on sitten 2062, kun se siitä loppuu tätä suoja-aika. Ja tältä osin poikkeuksen muodostaa taas TV-lähetykset, eli näiden osalta tämä suoja on voimassa 50 vuotta viimeisestä lähetyksestä, eli lähettämällä tämä materiaali aina uudestaan 50 vuoden välein, niin tämä suoja pysyy ikuisesti voimassa. Ja tällä on jonkun verran merkitystä juuri esimerkiksi sellaista materiaalia osalta, jotka ei ole saatavilla kuin esimerkiksi Yleltä. Eli tämä tosiaan lähettäjän suoja tarkoittaa tämän tietyn lähetyksen suojaa ja suojaa varsinaisesti tähän sisältöön. Eli jos tämän sisällön saa jostain muusta, niin sitä saa toki vapaasti käyttää, mutta jos ainoa lähde on nämä televisiolähetykset, niin silloin se on tosiaan tämä 50 vuotta. Joo, eli jos ei televisiokanavilla ole muuta materiaalia laitettavaksi aamujen lähetyksiin, niin ainakin ne voi sitten uusia lähettää vanhoja ohjelmia ja pitää ne suojan piirissä. Joo, sitten tuolla on pari tämmöistä tähdellä merkittyä, eli tietokannat ja valokuvat, niin niissä on, eli jos nyt tuosta nopeasti joku matemaattisesti orientoitunut laski, että valokuva 50 vuotta valmistumisesta, niin sehän tarkoittaa, että vuonna 60 olisi se raja tällä hetkellä, mitä vanhemmat on niin kuin suojan ulkopuolella, mutta se raja on 66 vuotta, ja johtuu siitä, että aikaisemmin valokuvan suoja-aika oli 25 vuotta, ja tämä suoja-aikaisten kasvoi 50 vuoteen vuonna 1991. Mutta että ne valokuvat, jotka siihen mennessä olivat sitten, jos oli suoja-aika loppunut, niin ne sitten pysyivät edelleen suojan ulkopuolella. Eli tässä sitten vielä muutaman vuoden, 5 vuoden ajan pitää muistaa tämä erillinen sääntö, vuoden 66. Vanhemmat kaikki valokuvat on siis suojan ulkopuolella, niin sitten se lähtee siitä kasvamaan. Samaa tahtia kuin aikaa kuluu. Ja vastaava asia tietokannoissa ja luetteloissa, eli sielläkin vuosi 97 on se raja tällä hetkellä. Ja sitten tietokannoissa vielä tällainen, että jos niitä merkittävästi päivitetään, niin se suoja alkaa alusta. Eli on myös mahdollista, että jos tietokanta on uusittu kokonaan tai vastaavasti, niin se suoja-aika voi olla tosiaan saanut uuden tämän 15 vuoden suojan. Ei. Joo, siinä ne on. Käytännössä, jos ajattelee verkosta löytyvää sisältöä, niin aika vähän sieltä löytyy aineistoa, joka on tätä vanhempaa.
Tietysti nykyisin esimerkiksi näitä digitointiprojekteja, joissa nyt viimeksi on juuri näitä vanhoja aikakauslehtiä ja sanomalehtiä 1800-luvun puolelta skannattu tai digitoitu verkkoon, niin ne tietenkin, niissä tietysti suoja-aika on vanhentunut. Ei tietysti tietenkin ole, täytyy tietysti olettaa, että artikkelien kirjoittajat ovat kuolleet tosiaan ennen vuotta 1940, koska kyllä näissä tietysti vanhoissa sanomalehdissä, että joskin on siellä tietysti ylittyy aika nopeasti näissä artikkeleissa, mitä sinne on kirjoitettu. Eli ne ei välttämättä kategorisesti kaikki ole vielä suojan ulkopuolella, mutta moni varmaan 1800-luvun lehti hiljaksi alkaa olemaan. No niin, sitten teoskynnystä. Eli tuolla oppaassakin on sivulla 31 tämä nyrkkisääntö, eli teos on riittävän omaperäinen, jos kukaan muu samaan tehtävään ryhtyessään ei päätyisi samaan lopputulokseen. Ja tuolla suunnilleen täytyy mennä. Eli ei ole mitään sellaista selvää niin kuin objektiivista mittaristoa siihen, että mikä on tarpeeksi omaperäistä ja mikä ei. Et se joudutaan aina tapauskohtaisesti arvioimaan ja siihen vaikuttaa se, että mistä teoslajista on kyse. Ja joissain tapauksissa vaikuttaa sekin, että kuinka nimekäs taiteilija on niin kuin tuotoksen tehnyt ja miten se tuodaan esiin, että ylittyykö teoskynnys. Loppukädessä, jos haluaa varmuuden jostain asiasta, niin jonkin teoksen kynnyksen ylittymisestä, niin kai ilmeisesti muuta tapaa ei ole kuin mennä oikeuteen siinä asiassa. Vai mitä sanot? Tekijänoikeusneuvostolta voi hakea lausuntoa myös asiasta, josta tekijänoikeusneuvosto joskus aina antaa myös lausunnon sille, että siellä sanotaan jotain, ei tosin aina. Eli se on pikkasen arpapeliä, mutta periaatteessa on mahdollista, että sieltä voi myös pyytää. Joo. Tero tuolla itse asiassa kysyy, että mikä on tämän säännön alkuperä, tämä joka tässä lukee. No se on tietysti ensisijaisesti se on tällä meidän kirjaan kirjoitettu, mutta että nyt osaatko Ville sanoa, että mistä tämä sääntö on loppujen lopuksi johdettu? Se on käytännössä tullut oikeustapausten kautta, eli kun tuomarit on joutunut perustelemaan sitä, että mikä on omaperäistä ja mikä ei, niin siellä on tällaista kriteeriä sitten alettu käyttämään, ja sieltä se on poimittu oikeuskirjallisuuteen, jota kautta se on vahvistunut aika pitkälle tällaiseksi oikeuskirjallisuuden kautta luoduksi säännöksi. Joo, eli käytännössä tätä ei löydy. Niin, aivan, joo. Eli käytännössähän se niin kuin ajattelukuvio on juuri se, että jos sulla on tuon kädessä jokin tuotos, piirustus tai kuva tai tekstiä, niin sitten ajattelet, että jos nyt annettaisiin sama tehtävä, tuottakaa tästä aiheesta niin kuin tässä muodossa oleva tuotos ja annettaisiin se niin kuin kaikille, no, teoriassa kaikille ihmisille, jotka nyt kykenisivät tällaiseen työhön, niin jos on niin kuin uskottavaa tai tuntuu uskottavalta, että joku muu voisi päätyä samanlaiseen lopputulokseen, niin silloin puhutavasti ei ole riittävän omaperäisestä asiasta kyse. Mutta jos niin kuin tuntuu, että kukaan muu ei tätä samaa tuotosta saisi aikaan, niin sitten voitaisiin varmaan lähteä sille, että kyseessä on riittävän omaperäinen teos. Ja tässä kohtaa aika tärkeää huomata se, että nimenomaan tällainen laadullinen analyysi ei kuulu tähän, eli olkoonkin se kuinka surkeata tai heikkolaatuista tai sanotaan esimerkiksi 2-vuotiaana piirtämää, niin siitä huolimatta niin teoskynnys ylittyy, mikäli hän vaan niin kuin itse luo tämän. Eli tekijänoikeuslaki sinänsä ottaa kantaa siihen, että onko kyse mistään laadukkaasta taiteesta tai vastaavasta, paitsi valokuvien osalta, joka on sitä oma erikoistapauksensa, jossa on erikseen luokat NS-turistikuville ja sitten tällaisille taiteellisille kuville. Joo, aivan. Eli se, että jos meilläkin on tässä opettajan tekijänoikeusoppaassa aika monia semmoisia kaavakuvia, tuossa nyt vilahtikin yksi, ja se, että teoskynnys ei ylity, ei tarkoita, että se on huono kuva, se vaan tarkoittaa, että se nyt ei ole ulkoasultaan niin, tai esitysmuodoltaan niin omaperäinen, että se nyt olisi kirjallinen tai taiteellinen teos. Eli se ei välttämättä tosiaankaan ole, niin kuin, tai siis ei tietenkään niin kuin ole kanta siihen sen tuotoksen laatuun, vaan juuri niin tähän omaperäisyyteen. Joo, mutta ehkä me ruvetaan käymään lävitse vähän näitä eri teoslajeja ja katsotaan, että mitä sieltä niin kuin
mitkä yleensä ylittää ja alittaa teoskynnyksen. Eli jos nyt katsotaan ihan tekstimuotoisia tuotoksia alkuun. Eli tässä on vasemmalla nyt esimerkkejä asioista, jotka yleensä, eli siis taas se, että yleensä, eli tietenkin poikkeuksia voi löytyä suuntaan ja toiseen, mutta että yleensä ottaen voisi lähteä siitä, että ylittää teoskynnyksiä oikealla puolella sitten näitä, jotka alittaa. Eli tietysti tämä nyt on nämä tutut kirjalliset tuotokset, romaanit, novellit, runot, jotka niin kuin intuitiivisestikin tiedetään, että ne nyt on kirjallisia teoksia. Ja yleensä ottaen tekstin osalta me muutenkin, niin teoskynnys on varsin matalalla, eli kauhean monta sanaa ei tarvitse peräkkäin laittaa, jotta teoskynnys mahdollisesti ylittyy ja tyypillisesti ylittyy. Esimerkiksi EU-tuomioistuimen yksi ratkaisu, jossa on katsottu, että on mahdollista, että olisi 13 sanassa teoskynnys voidaan jo ylittää. 17 jompikumpi. Joo. Hyvin lyhyillä tosiaan tekstipätkillä voidaan ylittää jo mahdollisesti teoskynnys. Joo, eli sinänsä on mahdollista, että jokin vaikka tilapäivitys Facebookissa voi olla teos, joskin useimmat tilapäivitykset Facebookissa tai Twitterissä eivät teoksia ole. Joo, eli tietysti niin kuin runo on hyvä esimerkki semmoisesta lyhyen muotoon mahdutetusta riittävän omaperäisestä tuotoksesta. Joko olisi ehkä syytä mainita tekstin osalta, niin ohjelmistot katsotaan myös kuuluvan tai ne on tekijänoikeudellisesti tekstejä. Ja tämä aiheuttaa pikkasen ongelmia, koska ne ei oikein mitenkään yhteismitallisesti näiden muiden suojattavien kirjallisuuslajien tai tekstilajien kanssa. Ja niitä koskee aika pitkälle luonnollisestikin omat kysymyksensä, että mikä on omaperäistä ja vastaavaa ja ohjelmoinnissa ihan sama kuin muussa kirjoittamisessa. Joo, kyllä se varmaan käytännössä menee sille, että semmoinen joku esimerkki, lyhyt koodinpätkä ehkä vielä niin kuin algoritminen alittaa teoskynnyksen, mutta käytännössä mikään ohjelmisto, niin siinä ei paljon tarvitse arvuutella, että kyllähän se katsotaan varmaan, että se on riittävän omaperäinen saadakseen taloudellista suojaa, jonka se ansaitsee. Itse asiassa tässä on Suomessa tuomioistuimet vetänyt sen aika kireelle. Eli jos kirjoitetaan koodi, joka toteuttaa vain jonkun tietyn esimerkiksi algoritmin tai vastaavaan, tai jonkun tiedonsiirtoprotokollan, joka määritellään täsmällisesti jossain protokolladokumentissa, niin tällaisen on tyypillisesti katsottu, että se ei nauti suojaa. Että siinä ei tule tai siinä ei tilaa käytännössä omaperäisyydelle, vaan se on vain yksi tietty tapa, jolla se voidaan toteuttaa. Aivan, okei. No se kuulostaa tavallaan ihan johdonmukaiselta, jos ajattelee, miten näitä esimerkiksi selittäviä piirustuksia on ihmisiä hyödyllisiä. Tai tuotoksen hyödyllisyys rajoittaa sen sitä omaperäistä ilmaisun mahdollisuutta tässä muissakin teoslajeissa. Joo, mutta joo, siis tekstin osalta ehkä, eli ihan lyhyetkin tavalliset uutiset yleensä ottaen, uutistekstit vaikkapa nyt iltapäivälehdissä tai muissa sanomalehdissä, niin yleensä ylittää sen teoskynnyksen, että kategorisesti kai juurikin on todettu, että tämmöiset STTn sähköuutiset olisi riittävän tavanomaisia muodoltaan, että ne alittaa teoskynnyksen, mutta vähäkään sitä laajemmat tekstit sitten, niin tyypillisesti on sitten teoskynnyksen yläpuolella. Mutta että uutislehdistähän voi löytää tällaisia niin kuin faktaruutuja tai luokitellussa ilmoituksissa tämmöisiä tavanomaisia, annetaan myytyväksi ilmoituksia, jotka luultavasti ei teoskynnystä ylitä. Ja niin, se ehkä tässäkin vaiheessa hyvä sanoa, että sitä teoskynnystähän voi arvioida paloitelleen, eli kokonainen sanomalehti ylittää teoskynnyksen, yksittäinen uutinenkin ylittää, tai ei ylitä, jos on lyhyt sähköuutinen, niin ei välttämättä ylitä. Ja sitten nämä kuvat, kaaviot, mahdolliset info tai faktaruudut, mitä siellä on, niitä kaikkia voi niin kuin tarkastella erikseen. Eli jos sitten joku osa siellä näyttää siltä, että ei ylitä teoskynnystä, niin sen osan sieltä sinänsä saisi vaikka kopioida ja hyödyntää muualla. Ja vastaavalla tavalla voi pilkkoa vaikkapa PowerPoint-tiedostoa tai kirjaa, että katsoit mitä elementtejä siellä on, niitä elementtejä voi tarkastella niin kuin erillisinä.
Joo, sitten jos mennään tuonne visuaalisiin teoksiin, niin niin siellä ehkä nyt taas, eli siellä on nämä tyypilliset juurikin maalaukset, veistokset, grafiikka, piirustus, jotka nyt tyypillisesti ymmärretään taiteena, niin yleensä ottaen katsotaan, että ylittää teoskynnyksen. Se ehkä voi modernin taiteen osalta välillä olla epäselvää, että onko tämä punainen kanvas, jossa on valkoinen täplä, niin onko se nyt teos oikeasti, että siellä se voi olla vähän hankalaa tämä omaperäisyyden tulkinta. Mutta tyypillisesti sitten, jos on niin kuin tällaisia niin kuin ei-luovaa toisintamista, vaikkapa se, että tehdään mallin mukaan valoksi ja muotista tai tälleen, niin sellainen tyypillisesti ei siis ole riittävän omaperäistä toimintaa. Eli jos piirretään niin kuin valmista maalaus, josta piirretään sitten vaikka lyijykynällä kopio, niin kyseessä ei ole omaperäinen teos, vaan teoskappale siitä maalauksesta. Joo. Ehkä tuolla sitten tietokoneen tuottama grafiikka, niin siinäkin tietysti arvioidaan se teoskynnys, eli valtaosa tämmöistä tietokoneen grafiikasta luultavasti ei ylitä teoskynnystä sellaista, mitä näkyy vaikka verkkosivulla tai muuta tämmöisiä graafisia elementtejä. Mutta tietysti kyllähän tietysti tietokoneellakin voidaan sitten tuottaa omaperäisempää, taiteellisempaa kuvamateriaalia, jossa sitten teoskynnys ylittyy. Mutta sitten ne kaksi asiaa, joihin varmaan pitääkin nyt erityisesti huomioida. No toinen on kartta. Eli kartat on nyt kategorisesti, kai se on niin todettava, että kartat aina ylittävät teoskynnyksen, vaikka ne juuri koskaan ei ole kauhean luovia. Vai miten tämä asia pitäisi Ville sun mielestä sanoa? Tämä on aika historiallista perua oleva. Eli kartoilla on haluttu antaa, tai niin kuin siihen aikaan kun tekijänäköislakeja 1700-luvulla alettiin tekemään, niin kartat oli itse asiassa yksi arvokkaimpia tällaisia asioiden lajeja, ja niillä haluttiin tämä suoja myöntää, vaikka kartassa niin lähtökohtaisesti luovuudelle ei pitäisi olla tilaa, eli standardimerkinnät ja kuvataan niin kuin tietty ympäristö, eli se pitäisi olla hyvin täsmällinen, että sama tekijä päätyy itse asiassa samaan lopputulokseen, tai siis eri tekijät päätyvät samaan lopputulokseen, eli siinä mielessä, jos oltaisiin johdonmukaisia, niin ne kartoille ei myönnettäisi koskaan tekijän oikeussuojaa. Mutta käytännön tasolla just tilanne on päinvastainen, eli kartoilla taas myönnetään käytännössä, kuten Tarmo sanoi, niin aina tämä tekijänoikeussuoja. Jeps. Mutta sitten taas kaikki muu selittävä grafiikka, tai siis selittävät piirustukset, niin kuin ne tunnetaan, eli sellaiset kuvat, jotka yrittää selittää jonkin asian. Esimerkiksi nyt se kaavakuva, joka tuossa aikaisemmin vilahti, niin tyypillisesti niin kuin niin niissä se teoskynnys on huomattavan korkealla. Eli, ja juurikin siitä syystä, että tällaisia selittäviä piirustuksia ei arvioida taideteoksina, vaan kirjallisina teoksina. Eli niillä on se tietty viesti, jonka ne aikoo sanoa. Ja se, että niitä pitää se tietty viesti tuoda esiin, niin rajoittaa hyvin paljon sitä ilmaisumahdollisuutta, että miten sen asian voi muotoilla. Eli tämä kaavakuva, joka tässä vilahti aikaisemmin, niin väittäisin hyvin, että se hyvin selvästi niin kuin teoskynnys ei siinä ylity. Tekijänoikeusneuvoston lausunnossa itse asiassa se on yllättävää, kuinka korkealla se teoskynnys vedetään. Joku esimerkki tulee mieleen, missä selvitettiin, onko oli siis piirustus tyrnikasvista maisemassa. Ja sen piirustuksen on tarkoitus selventää, että miltä tyrnikasvi näyttää ja mikä on sen tyypillinen elinympäristö. Tekijänoikeusneuvosto totesi, että tämä piirustus ei ylitä teoskynnystä, koska sen tarkoitus on viestiä se, että miltä tyrni näyttää ja missä se millaisessa ympäristössä se viihtyy. Aika moni muu, tai siis jotenkin niin se voisi voinut myöskin katsoa, että olisi ollut tämmöinen taiteellinenkin piirustus, mutta kun se yritti selittää tämän asian, niin se ei sitten ollut teos. Joo, Tero kysyi tuolla, että mitä sitten jos kaaviossa on tekstiä, eli tietysti se, niin, siis se että jos joku selittävässä piirustuksessa on paljon tekstiä, niin tietysti se teksti voi itsessään ylittää teoskynnyksen, jos sitä on riittävät määrät, mutta että kyllä sitä aika paljon tarvii olla, että se alkaa olla niin kirjallinen teos. Ja tässä tulee juuri se ero, että sanotaan nyt, että vaikka jossain selittävässä piirustuksessa olisi otettu, tai olisi
useampien runojen laatikoiden sisällä, niin silloin näiden, nämä itse runot todennäköisesti voivat nauttia tekijänoikeussuojaa, mutta sitten tämä laatikoiden sijoittelu ja tämä tekstin sijoittelu ei nauttisi tätä suojaa, vaan se olisi tämän näin niin kuin välitettävän viestin vaan tämä pakollinen ilmenemismuoto. Aivan, joo. Mutta joo, eli toi, mutta joka tapauksessa tämä selittävä piirustus niin, niin on tietysti on tota, se, kun se kynnys on niin korkealla, niin se tarkoittaa, että useimmat taulukot, kaaviot, käppyrät, kuviot, mitä näitä nyt on, mitä voi esimerkiksi tilasto-ohjelmalla tai taulukkolaskennalla pyörittää kaikennäköisiä kuvioita, niin ne lähtökohtaisesti eivät siis teoskynnystä ylitä. Eli tarkoittaa, että niitä saa suhteellisen vapaasti kopioida sieltä lähteestä. Joo, Kaarina kysyy ilotulitusesityksistä. Mikäs on nykyisin Ville ilotulitusesityksen? Kohtaan näissä on kisat taas tulee, että mikäs siinä on teoskynnyksen raja? Tässä tulee se, että se ei ole tavallaan toisennettavissa oleva kovin helposti. Eli on aika mielenkiintoinen kysymyksensä. En usko, että niistä on ihan hirveästi oikeuskäytäntöä olemassa, mutta ainakin on kohtuullisesti selvää, että sitten kun tämä tallennetaan jollekin tallennusmedialle, niin sitten tämä ilotulitusesitys niin tällaisena tallenteena on, nauttii sitten suojaa. Että se, että onko se tietynlaisten rakettien lähettäminen ja niistä lähtevät nämä sädekuviot, niin onko ne suojattavissa, niin tekijänoikeudella on vähän epäilisin, että ei ole. Mutta sitten esimerkiksi mallisuoja saattaisi tulla kyseeseen hyvinkin suojamuotona, että se on enemmän tällaista kaupallista visuaalisuutta suojaava IPR-muoto. Joo, aivan. Joo, se on ihan hankala. Ranskassahan ne ovat todenneet, että se Eiffel-torni ja öisin valaiseva valoinstallaatio on taideteos, eli sitä ei saa, siitä ei saa kuvia laittaa nettiin, ei jos se näin mennyt. Kyllä, joo. Joo, ja tosiaan siis tuolla Sari kyselee mieleen käsitekartoista, eli kyllä ihan näkisi, että mieleen ja käsitekartat lähtökohtaisesti ei ylitä teoskynnystä. Eli taas se, että kuinka paljon siihen on tavallaan nerokkuutta ja työtä ja vaivaa nähty siihen, että on joku asia saatu niin kuin käsitekartan muotoon, niin sillä ei ole kauheasti merkitystä, vaan sillä, että kuinka omaperäinen se ilmaisumuoto on. Ja ei se käsitekartta nyt kauhean omaperäinen loppujen lopuksi sitten ole. Eli lähti se siitä, että voi jotain kummallisia poikkeuksia lukuun ottamatta, niin käsite- ja mielekartat ei teoskynnystä kyllä ylitä. Joo, jatketaan multimedian puolelle, eli multimedia, ääni, video, musiikki, niin siinä tietysti nyt taas hyvä muistaa nämä, eli tässä nyt tietysti taas se teoskynnys menee niin kuin menee, mutta hyvä muistaa se, että lähioikeudet on siellä aina taustalla, eli kaikki ääni- ja videoaineisto on aina lähioikeuksien piirissä, eli vaikka teoskynnys ei ylittyisikään, niin lähioikeudet silti puree, eli tekijällä tai tuottajalla on ne lähioikeudet siihen. Ei näissä varmaan kauheasti ihmeellistä näissä sinänsä ole, että missä se teoskynnys menee, että videon osalta tietysti voi olla vähän, se on tietysti vähän taas hankala, että missä menee raja, että se on selvää, että valvontakameran video ei ylitä teoskynnystä, kun siinä ei mitään ohjausta tapahdu. Ja sitten taas elokuva tai televisio-ohjelma selkeästi ylittää teoskynnyksen, mutta että onko esimerkiksi TV-uutisten alkugrafiikka, ylittääkö se teoskynnyksen, ylittääkö televisio-uutinen teoskynnyksen, ylittääkö jokin mainos teoskynnyksen, niin siinä tietysti vähän ehkä hankala vetää niin kuin niitä rajoja kauhean jyrkästi. Sellaisen voisi mainita sävellyspuolesta. Yksi tämmöinen näissä aika ongelmainen tapaus on sovitukset. Eli kuinka paljon jotain sävellystä tulee muokata, jotta se saisi uutta, tai sen sovittaja saisi itsenäistä tekijänoikeussuojaa. Ja itse asiassa teostolla on jopa olemassa tätä varten oma paneelinsa, joka antaa lausuntoja näistä eri kappaleista, että onko tässä tapahtunut sellainen
riittävän iso muunnos. Että tyypillisesti esimerkiksi on, kun on sinfoniaorkesterille sävelletyn kappaleen muuntaminen kamariorkesterille ei välttämättä ylitä tällaista kynnystä, tai samoin jonkun huilulle tehdyn kappaleen laajentaminen taas koko sinfoniaorkesterille ei välttämättä ylitä. Sitten kun tehdään jotain vähän radikaalimpia muutoksia, niin ehkä voi ylittää. Ja se, että miten nämä menee, niin se on näin kauniisti sanottuna niin oma taiteenlainsa, että mitä nyt sääntöjä ja mitä tulkintoja siellä sitten on. Ok, joo, joo, aivan. Joo, ja varmaan videon osalta sitten etenkin juuri nämä niin kuin netistä löytyvät videot kaiken näköistä YouTubesta tai mistä vaan videopalvelusta löytyy kaiken näköistä opetuksessa. Nyt tietysti kaiken näköistä opetuksessa hyödyllistä videota opettajat itse vaikka tuottaneet tai opiskelijaryhmät tuottaneet jotain videoaineistoa, niin se, että onko nyt joku vaikka screencastina syntynyt minuutin video siitä, että kuinka tehdään Excelissä pivot table toiminto, niin onko se oikeasti nyt sitten videoteos on sitten oma kysymyksensä. Siinä varmaan ei kauhean paljon vielä niin kantaa haettekin näköisessä neuvostossakaan tämän tyyppisiin aineistoihin. Mutta niin, tietysti silloin kun toisten tuotoksia harkitsee käyttävänsä, niin tietysti turvallisempaa on aina tulkita, että jos kun ylittyy ja katsoo, että on joku muu oikeutus tai lupa sen teoksen käyttöön kuin että olettaa liian roskisti, että jos kynnys jää saavuttamatta. Jep, sitten lopuksi vielä jotain tämmöisiä opetuksessa tyypillisiä tuotoksia tai teoksia, joissa teoskynnys joko sitten ylittyy tai alittuu. Eli oppikirja nyt tietysti tyypillisesti on teos. Se ehkä, mikä voi kenties yllättää hiukan, on se, että tekijänoikeusneuvostolta on kysytty myöskin luentokalvoista muutaman kerran kantaa. Ja siellä on tullut tällainen tulkinta, että tämmöiset tavanomaiset luentokalvot tehdään perus PowerPoint-pohjaan, jossa on sitten bullet point-listoja, joissa on ne avainsanat ja keskeiset asiat. Niin ne tyypillisesti ei ylitä teoskynnystä. Eli tavallaan voisi ajatella, että jos annetaan muille saman alan opettajille tehtäväksi samasta aiheesta kirjoittaa keskeiset asiat dioihin, niin sieltä niin voisi joltakulta pullahtaa samanlainen tulos aika helposti. Mutta sitten heti kun siihen luentokalvoihin on laitettu vähän enemmän luovaa panosta, että siellä on käytetty kuvamateriaalia ja muuta, niin silloin se teoskynnys tyypillisesti ylittyy. Ja tietysti hyvä näin opetustilanteessa erottaa siis diaesitys luennosta. Eli meilläkin on tässä jonkinnäköiset kalvot tässä pohjana, mutta että se mitä me Villen kanssa tässä puhutaan, eli tämä luento, joka nyt syntyy aika tälleen lennossa, on siis oma teoksensa, jota me tässä esitetään. Eli se, että vaikka meidän luentokalvot välttämättä ei teoskynnystä ylittäisi, en ota siihen kantaa, niin todennäköisesti tämä meidän puhuma tai esittämä luento kuitenkin teoskynnyksen ylittää. Eli tämä on hyvä niin kuin huomata erotella, että ne luentokalvot ja niiden pohjalta pidetty luento on kaksi eri asiaa. Ja joo, ehkä noista noin vieraankielen kirjoitelmat tai muutenkin tällainen, tämä on tietysti vähän epäselvää, että jos niin kuin 6-vuotias lapsi kirjoittelee niin kuin hapuilevasti tosi omaperäisen kirjoitelman, niin se, että onko se nyt luova kirjallinen teos vai onko nyt kyse siitä, että siinä harjoitellaan vasta sanojen käyttöä, ja tavallaan se omaperäisyys on enemmän sitä, että siellä sanoja ei osata käyttää niin kuin oikealla tavalla ja vastaava niin kuin vierankielen harjoitelmissakin, että noissakin kai se suunnilleen se ajatus menee siten, että jos vasta harjoitellaan jonkun kielen käyttöä, niin välttämättä ei voi edellyttää, että sieltä niin kuin syntyy oikeasti luovaa kirjallista tuotosta. Että sitten vasta kun ne perusäännöt on hanskassa ja voidaan tavallaan niin kuin ilmaista jotain omaperäistä sillä kielellä, niin sitten voisi niin kuin teosmennys ylittyä. Mutta tietysti sitä tarkoittaa, että opiskelijoidenkin tuottamat aineet ja vierankielen harjoitelmat siis voi teoskynnyksen ylittää. Ja etenkin mitä enemmän opiskelijoilla on ikää ja osaamista sillä alueella, niin sitä helpommin siellä se teoskynnys tietysti ylittyy.
Eli tyypillisesti niin esimerkiksi kaikki aineet, mitä kirjoitetaan ylioppilaskirjoituksissa, niin no, ei nyt ihan kaikki, mutta suurella todennäköisyydellä kaikki, mitä kirjoitetaan, niin ylittää teoskynnyksen. Ja saattaa olla esimerkiksi reaaliaineiden vastauksissakin todennäköisesti tai käytännössäkin varmaan pääosa ylittää. Mutta sitten kun mennään esimerkiksi matematiikan tai kemian laskujen puolelle, niin nämä sitten taas todennäköisesti ei ylitä. Eli tällainen matematiikan esimerkiksi vastaus, jossa ei ole paljon muuta kuin kirjoitettu kaavoja ja ratkaistu niitä, niin tämä todennäköisesti on sitten taas täyskynnyksen alapuolella. Joo, näin ne varmaan menee. Joo, ehkä nyt tietysti niin kuin, niin tulee mieleen sitten se, että jos nyt teoskynnys ei nyt esimerkiksi jossain niin kuin matematiikan laskuharjoituspaketissa, niin tietysti se, mikä siellä voi ylittää, voidaan katsoa, että se on riittävän työläs kokoelma, eli se luettelona tai tietokantana sitten pääsisi lähioikeuksien piiriin. Eli semmoinen mahdollisuus tietenkin on tuolla, että vaikka teoskynnys ei ylittynyt, niin siellä voi tämä työläiskynnys ylittyä. Mutta tuostaan tällöin se tarkoittaa sitä, että tosiaan suojataan ainoastaan niin kuin tiettyä kokoelmaa esimerkiksi ylioppilaskirjoitusten oikeasta vastauksesta. Ja jos et halua ottaa yksittäisen tehtävän ulos, niin se on täysin mahdollista, niin se suoja ei kohdistu tähän yksittäiseen tietoelementtiin. Aivan. Tuota noin, otetaanpa tuota Teron kysymys tähän väliin. Tero oli kysynyt sellainen tilanne, eli jos opettaja selittää ja demonstroi jotain opetuksen kehittelemiä menetelmiä ja paikalla on sitten vaikkapa oppikirjakustantajan edustaja, niin voivatko he lainausmerkissä varastaa näitä ideoita sitten omiin oppikirjoihinsa? Ja oma ammatillinen vastaus on, että kyllä, että ideat eivät ole tekijänoikeuslain suojaamia, vai mitä Ville? Kyllä, eli tosiaan on no juuri sanotaan, tällaista niin kuin metodit tai pedagogiset menetelmät tai vastaavat tyypillisesti jotain, joka nimenomaan ei ole tekijänoikeuden suojaamaa, eikä itse asiassa hetkellä ole mikään mukaan materiaalioikeuden. Aivan. Eli ideat eivät ole suojan piirissä. Eli jos jokin idea halutaan pitää salaisena, niin se, sitä ei kannata kauheasti kertoa muille. Et sitten kun se idea on lipsahtanut julkisuuteen, niin se, joka sitä osaa hyödyntää kaupallisesti, niin sitten hyödyntää. Ja sitten niin yhteen tällaisen konkreettisen esimerkin teoskynnyksestä, eli on juuri saatu, tai suhteellisen vähän aikaa sitten saatu päätös Helsingin hovioikeudesta, jossa oli kysymys siitä, että tällainen Matti Nikki-niminen henkilö oli tehnyt verkkosivustolleen parodian Pelastakaa lapset ry:n verkkosivusta, jossa pyydettiin lähettämään niistä tällaisia linkkejä niin epäilyttävään verkkoaineistoon. Ja se, mitä tämä Nikki oli tehnyt tässä, niin se oli korvannut sanaan Pelastakaa ry, niin Pelastakaa pedofiilit ry:llä ja piirtänyt sitten omat grafiikat tähän verkkosivulle ja jättänyt muuten nämä asetukset ennalleen. Niin tässä nyt ensinnäkin mietittiin sitä, että onko ylipäätänsä tällainen verkkosivu, jossa ei ole juurikaan muuta tekstiä kuin että Pelastakaa ry on tällainen yhdistys ja pyydämme tästä toimittamaan tällaisia epäilyttäviä verkkoliikkeitä ja toimii näin, jos haluat lähettää linkin. Niin onko tämä ensinnäkin liian tällainen tekninen selvitys ylittääkseen teoskynnystä. Tässä tapauksessa niin hovioikeus katsoi, että teoskynnys kuitenkin ylittyy, koska no, oikeastaan sitä ei hirveästi perusteltu, mutta sillä, että oli kuitenkin suhteellisen pitkä tämä teksti, jos kuvattiin Pelastakaa lapset ry:tä, että todennäköisesti henkilö, joka halusi teatellisen vastaavan kuvauksen, teki siihen samanlaista. Ja se oli tekijänoikeudellisesta teoksesta, niin sitten mietittiin taas, että onko tämä, että muutetaan yksi sana siltä, niin onko se tarpeeksi, että siitä syntyy sitten uusi itsenäinen teos. Ja tässä tapauksessa yhden sanan muuttaminen, vaikka muutetaan välitettävän viestin kyllä hyvin radikaalisti, niin sen ei katsottu sitten olevan riittävän iso muutos, jotta olisi katsottu, että olisi syntynyt uutta itsenäistä teosta tai ylipäätänsä uutta teosta. Ja tässä kohtaa myös teoksen rajaaminen tuli kyseeseen, tai siis niin kuin sitä jo koettiin pohtia. Eli
tämän verkkosivuston lisäksi, niin Nikillä on laaja sivusto, jossa käydään tällaista yhteiskunnallista keskustelua, ja muun muassa tähän kyseiseen parodiaverkkosivustoon liittyy sitten oma tällainen FAQ-sivusto, jossa oli kysymyksiä ja vastauksia tähän sivuun liittyen. Että jos ne olisi katsottu kokonaisuutena, niin todennäköisesti olisi tulkittu, että ilman muuta teoskynnys ylittyy, mutta koska nyt tässä tapauksessa katsottiin kapeasti ja tulkittiin vain yhtä sivua, niin teoskynnyksen ei sitten katsottu ylittyvän. Ja tietysti tässä niin aika keskeisenä tekijänä oli myös päätöksessä se, että Nikin sivustossa käsiteltiin tällaista näin oikeuden mielestä inhottavaa teemaa, eli pedofilia, mikä vaikutti sitten lopputulokseen. Eli aina kun mennään tuomioistuimeen, niin tällaiset ilmankysymykset on aika tärkeitä, eli tuomaritkin on vain ihmisiä, eli se, että minkälaista viestiä halutaan välittää, vaikuttaa myös siihen analyysille, mikä sitten lopputuloksena on. Eli jos mietitään, että tämä nyt tarkoittaa koulutuspuolelle, niin käytännössä sitä, että jos tällaisen parodian tai vastaavan suhteen saa olla vähän varovainen, että jos ottaa jonkun verkkoartikkelin ja muuttaa sen sanoman tällainen suhteellisen yksinkertaisella termeillä elävyttämään opetusmateriaalia, niin se potentiaalisesti voi olla loukkaus, mutta toisaalta jos se tehdään niin puhtaasti opetustarkoitusta varten, niin luulen, että tuomioistuimet on huomattavasti sympaattisempia tälle muutokselle. Eli en sano mitään, että mitä tapahtuisi muissa vastaavissa tapauksissa, jos kysymys tällaisesta, että korvataan yksittäisiä sanoja esimerkiksi muulla, ja saadaan sitä kautta niin tämä viesti muutettavaksi toiseksi. Että se on toistaiseksi ainakin tuuripeli ennen kuin mahdollisesti saadaan asiasta korkeimman oikeuden päätös. Joo, mä luulen, että voidaan tähän Matti Nikin tapauksen palata myöskin tässä seuraavassa webinaarissa, jossa käsitellään jokamiehen oikeuksia, muun muassa parodia ja satiirihan tulee siellä sitten mukaan. Mutta joo, eli tällainen jännä tulkinta teoskynnyksestä sitten ja tässä tapauksessa. Mä luulen, että me ollaan nyt päädytty tämän osuuden loppuun, eli lisätietoa aiheesta löytyy tietenkin opettajan tekijänoikeus.fi-sivustolta. Ja seuraavaksi pistetään tallenne poikki ja jatketaan keskustelulla, mutta ne, jotka tätä jälkikäteen kuuntelevat, niin ei muuta kuin seuraavaa webinaaritallennetta putkeen vaan.